No niin, morjesta taas. Tuohan se punainen käyttöauto nyt joutuikin ensimmäisenä huomion kohteeksi tässä. Pientä tämmöistä käyttöönottohuoltoa tähän tehdään nyt, kun se tulee taas päivittää se ajoon, niin kyllähän siinä kaikenlaista ei löyty. Ihan ekana huomasin, että tämä eturengas ja toisen puolen takarengas niin päivässä niin hävitti paarin verran painetta. Ne kävi rengas liikkeelle nyt tuossa laittuvat liiman kanssa väliin. Ei nämä ihan uusimmat, 04 oli paistoleima, että on nämä jonkun ajan ollut, mutta 6 miljoon pinta vielä, niin ajetta nyt niillä. Sitten vaihan öljyt tuossa. Siinä nyt ei mitään ihmeellistä tiivistettä. Ei tietysti ollut uutta, niin se nyt vähän vuotta. Pitää kokeilla tiukata vielä, kun se menisi siihen. Suodattimen vaihoja. Sitten tässä meidän on nuo lämmöt nousta, se jäi niin kuin noin 1/4 tuossa mittarin kohdalla tuo moottorin lämmöt, niin vaihdoin termostaatin siihen nyt. Tässä on tuolla lohkon kylässä tuommoinen tyhjennysnippa, se 13 milliä avaimella aukeva ja siihen letku, niin sain 3 litraa tiputin nestettä pois ja sitten sain termostaatin ottaa tuolta kannesta. Ilman, että sieltä tuli hirveästi mitään. Simppeli vaihto. Sillä se vähän asettui se lämpötila. Kävi niin kuin puolessa välissä jo mittari. Ja sitten oikeastaan termostaatti, niin se vähän laski, että siinä voi olla mittarissakin pientä häikkää, että se ei ole ihan tarkka. Mutta kyllä se niin kuin selvästi lämpöjä nosti, että ihan hyvä oli vaihtaa. 88-asteinen niin tässä niin kuin oli ja samanlainen niin tuli tilalle. Tässä mittarikin käyttää auki siinä polttoaine- ja lämpötilamittarin välillä näitä yhtä mittaa, sitten kun pikkusen koppaattaa, niin sitten rupeaa vaan toimimaan. Joku liitossa silloin tai tinnas murtunut. Mutta sitten näihin vähän vakavempiin ongelmiin. Tuon huomasin äsken. Jäähdytysnestettä vuottaa. Ehkä syyläri jostakin, vaikka tämä on aika uusi syyläri minun mielestä. Tämä vähän tutki, että olisiko se joku letku jossakin tai mikä siellä on. Ja sitten öljy vuoti konnelohkoja. Seurasin, vanaa meni ihan ylös asti. Niin ei ollut venttiilikopassa ollenkaan tiivistetty. Oli massalla kiinni, niin se vuoti aika reilusti. Niin uuden venttiilikopan tiivisten laitoin ja vähän massa, niin nyt ei se vuuva. Ja kuten pohjapanssarista voi katsoa, niin siellä on jossakin ihan reilumpikin vuoto. Se on tämä ohjaustehostin jostakin paikasta. Et luultavasti vuottaa tuolta ihan niin kuin tuolta tehostimen tiivisteet. Mutta on myös tuo pumpun pohjassa tippa ja on aika kiiltävän näköinen, että myös tuo pumppu vuottaa. Ja en tiedä vuottaako letkut, koska se on tuolla niin kuin ilmaputkikin on märkä alta, kun se tuo letku kiertää sen yli, että ihan en nyt ole varma, että mistä kaikkialta se vuottaa. Torista sattui sitten löytymään tehostettu hammastanko pumpun kanssa tästä läheltä, niin kävin äsken hakemassa. Toimintavarmuuttahan tästä ei tiedä, oli purkuaatosta ja oli aika mähmäinen tämäkin tuossa just äsken. Puhistin enimmät liat, koska oli semmoinen senttien kerros likka, niin ei niinku huvita käydä edes mitään tekemään kuin niin paskaset. Mutta pumppu tuntui ihan niin kuin järkevältä ja mitä tuossa pyörittelin hammastankkokin, niin ihan sen näpäkältä niin kuin tuntui tuolleen. Sitä en tiedä sitten, onko se vuoto tullut tästä, kun se oli niin paljon kerännyt likkaa vai onko se luovuttaja-auton moottori esimerkiksi vuotanut öljy. Mutta sen huomasin, että tämä ilmeisesti on erimerkkinen tanko. Tästä katsoo näitä öljylinjoja, niin ne ei täsmää tähän, että tämä on luultavasti se just erimerkkinen. En nyt ole vielä selvittänyt kumpi on kumpi, mutta otin just nuo raijatangot nyt irti molemmista, niin ne minun mielestä käypi niin kuin ristiin. Niin nyt on tarkoitus, että me puotan tuon nykyisen hammastangon pumppuinen tuolta pois. Jätän raijatangot auttoon ja sitten nostetaan tuo
varaosaa hammastanko tuonne paikalle ja katsotaan, että käypikö se. Laitetaan öljyt sinne ja hihnat paikalle ja pyörimme, että mitä pumppu sanoo. Ja sitten jos kaikki näyttää vielä hyvältä, niin sitten ostan nuo uudet hammastangon suojakumit sillä kombinaatiolla, mikä siihen nyt jääpi. Toivottavasti tuo nyt menisi tuo toinen tuonne ja ei vuotas, niin pääsisi tästä vuodosta. Tämä on sen verran kumminkin iso, että siinä on niin kuin päivän vuoto tuossa tuo isompi ja tuo pienempi, niin se nyt on ollut tässä semmoinen reilun puoli tuntia tässä hallissa, niin se on aika merkittävä vuoto. Se loppuu tuosta tuo säiliöstä neste ja rupeaa vaan ohjaustehosti huutamaan sitten aika lailla, niin pitää tuo nyt laittaa kuntoon. Muutenhan tämä on yllättävän hyvää pohjalta vielä. Mä oon tätäkin niin kuin silloin tällä aina paikkailtu, mutta yllättävän hyvää. Jarrusatulat on kaikki uudet, liikkö vuodenkaan vanhat. Pakoputkikin näyttää siltä, että on vasta vaihdettu. Ainoa, että vähän kolahtelee montussa, niin täällä on nämä. Ja nämähän ei varmaan narina kuuluu sisälle asti, niin nuo pitäisi vaihtaa. Siinä on vanha. Vanha kyllä se vuottaa tuosta pumpusta tulee ihan eri asentoon laittanut ihan tippana. Mut se kyllä vähän näette, että se olisi myös täältä, mutta voi se olla, että se on tuo pumppu vuotanut tämän päälle, ei sitä tiedä. Tässä tosiaan näkyy nämä pienet erot ehkä vähän paremmin. Eli tämä linjahan on tässä niin kuin menee tuonne ja tuolla se on niin kuin tässä vähän eri asennossa. Tuo pitää kiinnittää kahdella pultilla, kun tässä on se U-panta molemmissa laajoissa, niin tuolla on tullut vain toinen U-panta. Ja se on paskaa kertynyt. Tämä on irtonainen näköjään tässä. Joo, pitää puhistella. Kyllä se tästä välistä just tuo pumppu mahtui, mutta helpompihan se olisi, kun tuossa ottanut kallistuksen vakkajen pois. Tämä vanha pumppu vuottaa tuosta kiinnike-reijästä. Vasta pyyhin ja pyöritin akkukoneella, ne aivan märkä. Jännä, että sieltä öljy pystyy tulemaan. Siellä on jossa reikä. Tässä versiossa on näköjään erilainen tämä tukipalikka. Tämä on paksumpi tästä kiinnikkeen kohdalta. Ja sitten sillä on takana vielä tuo toinen linja. Niin tämä ei tuohon nyt istu. Perkele. Pikkusen päivitin tuota. Porasin reiän ja leikkasin palat pois. Ja tuonne porasin pikkusen uuden reiän, niin nyt se tavallaan tulee ja nyt se tulee niin kuin näin päin tuohon viereen. Tuo on niin kuin samankokoinen tämä putki kyllä. Niin Jes, siinä on nyt uusi pumppu ja hammastanko paikallaan. Laitoin äsken vähän nestettä tuonne. Hihna on paikallaan. Voisi laittaa autokäyntiä ja vähän kuunnella, miltä se kuulostaa ja pyöräätte ratti päähän toisessa, että vuottaako miten pahasti.
Ei tainnut vuotta, mutta vähän se pitää ääntä tuo pumppu. Päivä uusi tai jopa toinen. Hommat jatkuu. Ei ole hammastanko ongelma vielä ratkennut. Tällä hetkellä täällä on tämä alkuperäinen paikallaan uudella pumpulla. Ja minuutin ehkä käytin auttoa. Niin täällä on sisältä tiivistet mennyt se vuotta niin kuin täältä todella runsaasti molemmin puolin. Eli tähän pitäisi tiivistet vaihtaa tähän, jos tämän hallus käyttöön. Ja tuossa oli mulla se toinen hammastanko jo paikallaan tuossa ja kävin niin kuin testiajolla. Se ei niin kuin vuotas, mutta se on vasemmalle kääntyessä niin se on niin kuin ok, mutta se on tosi jäykkä, kun kääntää niin kuin oikealle päin. Et sen tuossa ajaessakin huomassa tässä paikalla, niin se on ihan selvä se ero, että tuli nyt mieleen, kun vähän netistä luin, että siinä se ilmaus on vähän monimutkaisempi, että sitä ei pysty ehkä ilmaamaan sille, että laittava auton käyntiä pyörittelee päästä päähän, että se pitäisi niin kuin autosammoksissa ees taas ja sitten taas ohjeessa olla vielä, että niin kuin pelkällä startilla pyörittää pumppu ja sama homma, että ei vielä heti käynti. Et en tiedä, olisiko se voinut vaikuttaa siihen. Mut se nyt todellakin tuntuu vähän niin kuin ouvolta. Niin se nyt on tässä pöydällä palasina kokonaan, että ei tämä nyt niin kuin ihan viti nyt vaan paikalle laittaa taas. Kolmas kerta olisi menossa siihen, niin katsotaan vähän minkälaista osista tämä niin kuin koostuu. Tässä on niin kuin tämä, mihin tulee rattiakseli kiinni. Ja tämä on niin kuin tämän tavallaan niin kuin aivot tästä niin kuin öljyn suhteen. Eli tässä on niin kuin sisälle menevä painestettu linja. Ja tästä lähtee sitten nämä painelinjat niin kuin tuonne näihin päihin, mitkä painistaa sen sitten. Niin tämähän se on niin kuin se äly. Ja tässä on, en ole tätä nyt enempää purkanut, täällä on jousi. Jousi ja sitten on tuossa tuommoinen niin kuin ura tuossa akselissa, että tämä pääsee tämä holokki siinä vähän niin kuin menemään ees taas. Tuo oli vähän kanituksilla, en tiedä onko se. Ja siinä on jälkikin tässä, että se on niin kuin vähän tarttunut kiinni jossain vaiheessa, että en tiedä onko tuolla vaikutusta johonkin toimintaan. Mut tästä niin kuin paineilmalla puhalsin tuosta, niin se antaa aina vuoron perään näihin kanaviin vähän riippuen, missä tämän sijainti on. Se täällä varmasti liikkuu tai kun käännettä, niin se just ohjaa sitä öljyä oikein puolelle. Ja sitten tässä on tämä runko, mihin tämä niin kuin tulee. Täällä alapuolella on tämmöinen jännä laakeri, mikä on tuohon akselin kiertteessä. Eli tätä saapii tätä versioon niin kuin tiukattu niin kuin nuo välykset pois tuosta rattiakselista. Ja tällä yläpuolella on tämmöinen palikka ja tässä on jousi ja simmilevyt ja tämä palikka painaa niin kuin tätä vasten. Eli se tavallaan niin kuin pitää sen tiukkana tämän ratasvälin ja sitäkin pystyy simmeillä niin kuin säätämään tässä versiossa. Tämä on toisen pään putki ja siinä on se painelinja tulee tuohon. Ja tämmöinen pultti, mikä näkyy täällä molemmin puolin, niin tämän tehtävä on ainoastaan pitää tämä kiinni tässä putkessa. Ja tässä versiossa sitten täältä menee niin kuin molemmista päästä toisiin linja. On niin kuin tämmöinen linja. Eli se menee täältä raijetangon puolelta. Tähän tulee se suojakumi,
niin täältä tavallaan että se ilma pääsee menemään puolelta toiselle, kun kääntää, että se ei pullata sitä hammastangon suojakummi pois. Ja tämä on tuosta toisesta hammastangosta, eli siinä on tämmöinen irrallinen putki. Ja sen mallin tässä hammastangon suojakumissa on sitten reikä, niin se täältä kautta niin kuin pääsee se ilma tuonne toiselle puolelle, kun se tässä on niin kuin rakennettu tähän. Tässä on vaan tiiviste ja tai ensin on tämmöinen niin kuin liukuholkki ja sitten tiiviste ja kupariset tai messinkiset nuo liukupinnat sitten, mitä tämä akseli sitten niin kuin menee ees taas. Tässä nyt ei ole mitään kyllä jälkeä. Tämähän on tuosta niin kuin avattava, että saa tuon männän irti. Eli siinä on se mäntä, mikä paineistetaan puoli ja toisin, niin se auttaa sitä kääntöstä. Tämä olisi hyvä, kun tähän olisi nyt vaihtaa suoraan tuo kaikki tiivistet, mutta ei tässä ole lähellä nyt tuota tiivistesarjaa missä tuota saatavilla. Me nyt kassan tämän takaisin tämmöisenä ja kokeillaan vielä. On vähän kulunut, kun se tämä pitää sen niin kuin jousikuormalla tiukkana sitten tuossa. Tää tänne laittaa rasvaa hyvin. Tälläkin puolella on tiivistet tuossa. Ja tämähän tulee niin kuin tuo putki, päällysputki sittoo tämän sinne toisen päähän, että se ei pääse siinä elämään. Mutta periaatteessa tässä voisi olla vika. Tämä ei käsiin pyöri oikein mihinkään suuntaan. En tiedä, miten helposti tämän pitäisi pyöriä. Että en viiti nyt tätä ehkä purkka tämän pitemmälle. Tämä vähän, että vika voi olla tässä tai olla olematta. Vähän tymppiä, kun joutuu monta kertaa vaihtamaan ne osat, mutta se on tätä pihi-ihmisen vaan kestettävä. Ei se, jos olisi uuden hammastangon ostanut vähän kalliimmalla tai kunnostetun, niin ongelmahan olisi siinä luultavasti ratkennut ja pumpun. Tämä pitää tänne yhtä aikaa laittaa, niin muuten ei onnistu. Kova ralli. Mä lähtelin nämä kaikki 13 ja tämä on 11 vaan nämä putket. Tässä muistaa sattu takapuolen putki osumaan samalla tällä. Mutta kokeillaan vielä, jos sen saisi tuosta toimimaan. Joo, me kassan tuon tuossa nytte. Vaihdetaan takaisin auttoon. Kokeillaan ilmata se nyt kunnolla. Ja katsotaan, oliko vaikutusta. Joo, tähän loppuillan mietteet. Kasasin sen, laitoin auttoon
ilmasin manuaalisesti, joo, ok, laitoin auton käyntiin. Laitoin auton käyntiin, ratti tempas saman tien vasemmalle. Perinteinen, eli koko ajan päästää öljyä nyt toiseen suuntaan. Ja mietin siinä vähän aikaa, että voiko laittaa ristin nuo paine- ja paluuletkun, koska se ilmeisesti tekisi sen. Tässä ei voi, koska ne on erikokoiset painjonipat. Ja pähkäilin vähän aikaa, että mikä voi olla, että kun en periaatteessa muuttanut mitään. Ja otin sitten takaisin pöydälle tämän, niin kyllähän me muutin, kun en tajun. Eli tässä tapahtuu, kun rattia kääntää, niin tuo hyvin pieni liike tuossa, niin tuo riittää siihen, että tuota öljy pääsee liikkumaan niin kuin oikeaan kanavaan. Ja tuota, tähän en koskenut ihan sillä, että en niin kuin muuttaisi mitään. Mutta me en tajunnut, että tämä peräpään laakeri, mikä täällä on, niin tällä ei säädetäkään tiukkuutta, vaan tällä nimenomaan säädetään se tämän keskikohta. Ja lukittan se sitten tällä lukkorikalla, niin mehän tätä muokkasin. Niin se riittää, että se sen verran liikkuu tämä paketti täällä. Täällä niin tuota, se antaa koko ajan siihen toiseen kanavaan öljyä ja se on niin kuin homma selvä. Tässähän on tämä jousipaketti täällä. Tämä jousi tavallaan pitää ne laakerit tiukkana. Tai tämä on niin kuin päätelmä vieläkään, en tiedä, että onko se näin, mutta tässä nyt tulin siihen lopputulokseen. Tuonhan pystyy periaatteessa vaihtamaan tuossa autossa paikallakin tuon. Ja se ei, niin ei tarvitse nestetä purkkaa nyt, kun tajuus, miten se toimii. Niin. Näin se on tehtävä ja kohta kuulette, miten kävi. No niin, me nyt tässä demonstroin. Eli tässä on painelinja ja silloin, kun tätä ei käännetä, niin sen pitäisi tulla täältä tämä öljy pois. Ja se tulee nyt tästä kanavasta, eli kääntää niin kuin ohjosta vasemmalle. Me nyt tässä säädän tätä perämutteria, ja se pitää ilmeisesti laittaa tuo kansi aina paikalle, että se niin kuin tavallaan vaikuttaa. Ja nyt haen niin kuin tässä pöydällä ainakin sen mahdollisimman hyvän keskikohan. Tätä pystyy säätämään, kun tämä autossa niin paikallaan ollessa. Mutta haen nyt tässä sen keskikohan, niin jos se siitä nyt rupeisi toimimaan. No niin, nyt se hammastanko taas kerran paikalla ja nyt ei rattikaan lähtenyt omia aikojaan pyörimään, että on se aika hyvin keskitetty. Se olisiko se noin 3 kierrosta sitä pitänyt avata, mitä se niin kuin pohjas sinä hain vähän, että ensin otin kierros kerralla ja sitten yhden kerran otin 2 kierrosta, niin se meni jo yli ja sitten takaisin ja siitä hain sitä keskilinjaa. Niin olisikohan tämä nyt sitä alkuperäisestä tilanteesta niin yhden hampaan tai yhden tuommoisen pykälän verran nyt siirretty niin kuin vastapäivää. Eli niin kuin auki päin. Kun se siinä alussa keventi huomattavasti helpommin niin kuin vasemmalle käännyttäessä ja oikealle oli tosi jäykkä. Jäykkä, niin siinä tilanteessa niin pitää ottaa vastapäivään mutteriin. Ja lukita se sitten siihen. Nyt se on semmoinen, niin kuin tuossa tyhjäkännillä mitä kokkelin, niin se oli semmoinen kohtuu jäykähkö molempiin suuntiin. Mut siitä se sitten ajossa näyttää, että toimiko se tuo tehostus, kunhan vähän kiertoa tulee ja kierrätystä koneelle sun muuta. Mut nyt on paha samanlainen molempiin suuntiin, ei tule yllätyksinä. Avasin tämän vielä tosiaan tässä nyt, että laitoin tuon
mutterinkin lukkoon tuossa ja tiukkasin vähän. Tämän pystyy tosiaan tässä säätämään, ei tarvi purkkaa tämän enempää, että tuo pitää ehkä löysätä tuon se, mikä painaa tätä alaspäin sitä ohjausakselin ratasta vasten, niin sen kun löysä, niin tämä pääsee liikkumaan niin kuin vähän vappaammin. Silloin se oikein vaan ihan käsin tuo mutteri, kunhan tuo laakerimutteri, kunhan tämän löysyttää. Niin ei tarvitse tuon enempää purkkaa, jos on vastaavia ongelmia, niin kuin, että toisen suunta on kevyempi kuin toisessa. Mutta hyvin yhdellä pykälällä kannattaa lähteä liikkeelle. Tätähän säättöä ei pysty tekemään noissa toisen mallin hammastangossa. Esimerkiksi tämä, mikä oli paikalla, niin tässä ei ole minun nähäkseni niin mitään säättöä. Tässä pitää lähettää korjattavaksi ja säädätte siellä, jos siinä on mahdollisuus. Tää laittaa nuo rajatangot nyt paikalle ja käydä uudet kumit ostamassa. Ja sitten pääsee tämäkin vara-auto toimittamaan virkkas, että vähän oli tämmöistä pientä huoltojumppaa enemmänkin. Niin se aina on monesti näissä vanhoissa, että jos se on ajamatta pitkiä aikoja, niin silloin tulee ongelmia, että päivittäisessä ajossa, kun vaan mahdollisimman paljon pitää, niin toimii ihan hyvin. Käy vähän koeajolla, miltä se nyt tuntuu tuo hammastanko. Nätti kuutamo keli. Aika samanlainen taittaa nyt molempi suunta. Ei ole ihan yhtä tehokkaan tuntunut kuin se vanha. Molemmat näistä ilmeisesti oli kämiä, mutta tää on vähän vanhemman tyyppinen. Pitää ajella ja vähän testata hommasko jompaan kumppaan sitten nuo tiivistesarjat, vaikka jos ei muuten. Hyvä. Katsellaan taas ensi kerralla. Moro!